Energin aamu. Arkisin 6–9. Pizzeria Halem. No morjesta, se on Anssi tässä, terve. Haluaisin yhden pizzan tilata. Millainen pizza laitetaan? Voisin ottaa tommosen dillingerin. Ei ole dillinger. Jaha, no mitä sulla sitten on siellä? Mulla on fantasia. Niin Fantasia oli vissiin se, missä saa itse valita täytteet. Saa itse valita. Haluuko sä kinkku vai jauheliha? Joo. No, laita jauheliha. Ei ole. Siis mitä, ei oo jauhelihaa? Ei ole jauheliha. No, paa se kinkku sitten. Laittako mä sulle ananas vai herkkusieni? Otetaan ananas. Ei ole. Ananas lopu. Siis mitä sulla sitten oikein on siellä? Älä mulle huuta kuule, mä olen yksityisyrittäjä. Mä tekee vaan mun parhaan tuon täällä. Et sä voi huutaa mulle noin. Jaha, selvä. Ottako sä sun pizza tulinen vai mieto tomaattikastike? No mieto. Ei ole. Mieto on loppu. Ottako valkosipuli? Siis mitä? No, laita vaan. Ei ole. Hei, mitä ihmettä tää nyt oikein on? Mulle aikaa tämmö. Se tekee 5,40, tuleeko muuta? No, iso juoma voisi ottaa siihen päälle vielä. Ei ole. No pieni juoma sitten. Ei ole. No maito. Ei ole. Kraanavesi. Ei ole. Hei, onks sulla yhtään mitään siellä? Edes salaattia? Ei ole. Kebappia? Ei ole. Onks sulla hyvä mies edes pizzaa siellä, hei? Noutako vai tuleeko kotiin kuljetus? Nyt mä en oikein pysy kärryllä. Mitä sä edes tuot mulle? Tuleeko kotiin kuljetus? Tulee kotiin kuljetuksella sitten. Ei ole. Autohuollossa. Energin aamu. Arkisin 6–9. Lisää podcast-materiaalia osoitteessa www.nrj.fi.